No niin, tervepä täällä Junnu taas. Ja tänään ajattelin jutella tämmöisestä turboliittymästä. Eli Oulussahan sellainen löytyy tuolta Linnanmaalta. Ja turbohan tulee siitä, että siinä on kaksi kaistaa. Niin sanotusti suoraan ja sitten käännyttäessä vain yksi kaista. Ja toisaalta sitten totta kai toisenkin suuntaan, eli yksi kaista ja sieltä käännytään sitten kahdelle kaistalle esimerkiksi. Siitä se turbo tulee, eli se ahtaa kaksi kaistaa yhteen. Ja tosiaan tässä ensimmäisessä pätkässä ajetaan tuolta Oulun kautta yliopiston suunnasta sitten tuonne Rajakylän elektroniikkatie suoraan. Ja niin kuin tästä kuvasta näkeekin, niin siellä on tosi paljon sitä sulkuviivaa ennen ja jälkeen. Eli ollaan tarkkona niiden kanssa. Luetaan yläpuolisia opasteita ja valitaan kaista sen mukaan. Eli tässä lähestytään nyt sitä turboliittymää ja me ollaan menossa tuonne Rajakylän suuntaan. Eli me valitaan tää vasen kaista ja vasemmalla kaistalla päästään vasemmalle ja suoraan. Ja sieltä kun oltiin vasemmalla kaistalla, niin ollaan edelleen vasemmalla kaistalla. Varoitaan sitä, ettei mennä sieltä sulkuviiva yli vilikku päälle ja sieltä myös risteyksestä poistutaan sitä vasemmanpuolimmasta kaistaa käyttäen. Eli ihan helppo homma. Tullaan sieltä toisesta suunnasta käännytäänkin vasemmalle Teknologiakylään suuntaan. Täällä meidän pitää yläpuolista opasteesta lukea, että jaha, vasemmalle käännyttäessä meidän pitää olla sillä vasemmanpuolisella kaistalla. Siellä on ainoa paikka, mistä saadaan mennä. Lähestytään liikenneympyrää, ollaan tarkkana, ettei siellä ole muuta menossa, ei oo, ja tullaan taas sinne vasemmanpuoliselle kaistalle. No niin, ei poistutakaan siitä seuraavasta, vaan sinne jatkellaan. Ja sieltä me päästään sille ulomalle kaistalle. Eli näin se turbo toimii. Vilikku päälle ja sieltä poistuminen. No niin, ja sitten seuraavaksi tullaankin Teknologiakylän suunnasta ja käännytään tänne Oulun yliopiston suuntaan. Ja täältä tullaan siihen turboliittymään. Ja nyt meillä on yksi kaista, mitä tullaan. Eli ruvetaan siitä katselemaan, että minnekä me siellä päädytään. Sinne me päästään mukavasti väliin ja huomataan, että siellä on yksi kaista myöskin tässä näin ja pysytään täällä kaistalla, ollaan oikeanpuolimmaisella kaistalla. Sitten napataan siinä vilikku päälle ja poistutaan sieltä liikenneympyrästä, ollaan oikeanpuolimmaisella kaistalla. No tietää tässä on sitten tää kaista päättyy, eli siellä sininen merkki näkyykin, että kaista päättyy. Siinä on myös pitkä se sulkuviiva, eli ollaan siinä varovaisia, ettei siinä tehdä tumpulointeja. No niin, ja seuraavaksi taas vasemmalle sieltä Oulun suunnasta sinne kauppakeskuksen eli Prisma suuntaan. Taas sieltä lähestytään sitä turboliittymää ja yläpuolisia opasteita lueskelee, kun huomataan, että jaha, on pysyttävä tässä vasemmalla kaistalla, että päästään sinne vasemmalle kääntymään. Ja siellä näyttää, että autot tulevan, annetaan sille tietä, me tullaan kärkikolmion takaa ja kun tie on vapaa, niin sittenhän me sinne mennään. Ja tullaan tosiaan tähän vasemmanpuolimmaiselle kaistalle ja siinä on vielä kaksi kaistaa. Ja nyt ei ole enää kuin yksi kaista, eli nuin se ahdetaan meidät kaksi yhteen ja vilikku päälle ja sieltä poistuminen sinne kauppakeskuksen suuntaan. Sitten viimeiseksi vielä otetaan sieltä kauppakeskuksen suunnasta sinne Rajakylän suuntaan. Eli täältähän me tullaan ja tosiaan taas yksi kaista tullaan siitä. Ja kun me ollaan sinne vasemmalle menossa, niin me jatketaan niin sanotusti suoraan tuonne mihin se tie vie. Ja huomataan, että näin me ollaan siellä ulomalla kaistalla. Ja siinä on se sulkuviiva tosiaan. Ja nyt napataan vilikku päälle. Ja poistutaan liikenneympyrästä niin kuin ihan normaalisti liikenneympyrästä poistutaan. Tässäpä tämänkertainen video ja ei tämä mitenkään hankala ole. Se ehkä tuntuu hankalalle, kun siellä on useita kaistoja, mutta oikeastaan tärkeintä on, että ennen sinne turboliittymään menoa tai yleensäkin kun mennään risteykseen, niin ollaan tarkkana niiden yläpuolisten opasteiden mukaisesti ja noudatetaan niitä, niin silloin ei voi tehdä virheitä. Kiitos kun katoit ja jos sulla on ajokoe tulossa, niin ei muuta kuin onnea.